oli 27,6 sekuntia tuolla varikolla paikallaan. Ero kärkeen 54. Ja nyt kuvan ulkopuolelta. Mikalta lähtee takarenkas irti. Keneltä se lähti? Oliko Mika vai? Mikalta. Mikalta lähti takarenkas irti. Voi harmillista. Ja nimenomaan se oli tuo menosuuntaansa nähden vasen takarengas. Kerta kaikkiaan. Nyt tulee sapiskaa. Aivan taatusti tallin johdolta joka paikasta. Yritetäänkö vielä pelastaa se, mitä on pelastettavissa? Kyllä uskoisin, että vielä yritetään. Katsotaan nyt, saadaanko sinne rengasta enää kunnolla kiinni, mutta varmasti yritetään. Oi harmin paikka. Se saattaa kyllä niin, että tuossa on vaurioitunut niin pahasti, että mitään ei ole enää tehtävissä. Joutuuko Mika keskeyttämään? Kyllä siinä asetetaan rengasta nyt joka tapauksessa. Mutta siinä edellisellä kerralla oli jo niin, että tunnusteltiin, onko siellä jenkoja. Mutta lukitus saatiin kuitenkin kohdalleen, mutta varmaa on se, että ei Mika todennäköisesti aivan täysillä uskalla ajaa enää. Niin, luottamus autoon kyllä, ja auton toimivuuteen kyllä tuossa tilanteessa kärsii kyllä. Tässä tulee nyt hidastettuna uudestaan tuo. Onneksi se on tuo kiihdytysosasto hyvin hitaalla ajettava paikka. Ja niin on, että rengas tulee ja menee ohi. Kyllä, ja parasta tässä oli se tässä epäonnessa, että Mika pääsee tuosta koukkaamaan suoraan takaisin varikolle. Niin ja hienointa tietysti myöskin se, että tuo rengas ei osu sen paremmin muihin kuljettajiin kuin myöskään pompi katsomoon, koska kyllä, se on tappava.